Tanska vastaan Suomi, jalkapallon EM-kisat 2022, Englanti ja Milton Keynes. Edessä hohdokas ja varmasti jännityksen täyteinen ilta. Mikko Jämsä tulee kyllä jykevästi. Niin keskitys matalana tällä kertaa tulee loistavasti maalille. Korpela venyttää ja pelastaa Suomen takaiskumaalilta. Se näytti jo siltä, että pallo lipuu verkkoon, mutta niin vain. Oulun luisti seuran kasvatti, venyttää jälleen tässä turnauksessa pallotin. Danielsonin veto! Se menee kohti yläkulmaa, mutta Lene Kristensen venyttää pallon.